Round start. Mistä se muuten suutti? Koska sä lähit sen klaanista pois. Ai niin, se oli kuulemma puhunut paskausta. Se tuli trolli naatti sinne sun. Ui! Mä tuun sit Sentin ja Mikun perästä. Joo, Senti menee jo. Täällä on yksi. Mene vaan, mene Nyt mä vaan. menen tänne. Trolli vetää. Se on täällä. Mikä laittaa sinne Pläni pelät? jo. No sinne niin, sinne niin. Hyvä. Bomb has been Mä otan planted. basin kautta, Mä otan tän Miku, mä otan konttin base. tästä. Sä et tuu tänne. Mä tuun perästä. Täältä se tulee. Basin katto. Eiku basin ala. No se pomppas katolta alas. Tulee siitä niinku oskit se. Ei saatana. Alpha team wins. Kyllä niin munkin toi kaffi hedu. Round start. Räiskäsin vaan aakolla tossa. Mä oisin Älä kossa vittu, se oli KS-senti. Mä ammuin sitä sieltä läveestä. läpeestä. No joo. Senti menee jo. Mä vähän meen jo. Niku. Senti. Tuo auttaa takaa, täällä on vähän sniputtajia. Takaa! Mitä? Niku! Niku! Miten Oi mua pääs saat- takaa? Miten mua pääs takaa? Tuliko se sieltä alas putkesta niin helvetin nopee? Se tuli sit keskeltä. Olla. Ai Aatu, ai. Yläpuolella! Siin, me sivulle! Se on oikealla, alhaalla! Alhaalla vedessä. Oh, joo. Tulee siitä! Viimeinen on täällä mun mielestä. Mitä me teen? Makka elevertti sandbaggia, mä vedin 2 jätkää, jos mä plantasin ja tapaa vielä 3. Pitäisikö vetää sama nyt? Joo. En mä vitti ekoplantti tee. Ei se mikään ekoplantti, meillä on 1 plantti. Tässä on oikeesti ihan ok, helppo puolustaa planttia, sinänsä. Sinänsä vaikea. Yksin on kyllä ehkä vähän perseestä, mutta muuten tää aika. Kattokaa he. Joo. Mene sitten. Oliks tuolla? Ei, näkynyt. Ei näy missään. Voi pillu, missä kämppä? Sotto. Ei oo siellä. Pakka sun osa, tai no, Mä en ikinä me pelaa Voglia. ei vitti uhrata pläniä. Ei oo sielläkään trolli. Uhraanko mä plani vai ei? Uhrata vaan. Sä No. menet ulos, se on ainut vaihtoehto, mut siis. Kumpaa suunta ulos? Mut mitä veikkaat? Aika. Hiljaa. Nyt se tulee. Homo. Bravo Se on team tavattu melkein. wins. Heti. En mä uskaltanut. Siis mä mietin, että mun pläntti oli muutenkin väärässä kohdassa. En mä kerennyt laittaa Round sitä. start. Niin totta, mutta trolli, se olisi pitänyt laittaa. Niin sit mä sen takia mä vähän lopetin. Sä et siitä ikin mene ketään. Miku meni jo sisään. Se kämppä yksin ylhäällä. No ei saatana täältä tulee. Ei vittu, kumpikin juoksus. Mä osuin siihen New Hero. Miksi se ylös? Joo.
Missä on? Klitsaa tuolla jossain. Varoksuusnipu. No se lähti... Mitä vittu, toi oli ikkunasta, eiks ollut? Nyt hero. Ei saatana. Mennä. Miten sä saa mut ykkösellä skarilla? Lopetako vaan? Häh? Ois. Rallialaiset kuolee. The bomb has been Mä planted. ajattelin Mulla niinku on Pekka musta. sentis Pekka tonne beissiin. Näkeekö tästä beissiä? Näkee kai. Näkee. Täältä tulee. Mä menen jonnekin piiloon. Vittu! Pekka kuva. Menitte peisi. Tässä on hyvä. Missä on? Missä se on? Purkaks. Mene. Alpha team. No. Tätä ultrasonaa äsken. Tää sanoo, että No vaan, jos hyvää klaani koittaisi 720 HSI. Hyvä on jos kaikki. Meidän pakko voittaa yksi runta taas, sit me ollaan voittanut. Mutta äsken se vittu. Mä kuustin sen, mä asun se yhtä. No joo, mut mä vaan muin tun. Sä meidäs vaikka kustossa vielä. En ois kussu. Ei se ollut niin kauan. Jos niin Miku sanoisin 10 kohdalla, se on plantilla eikä se vielä purkanut, niin mulla oli 5 sekuntia, ei se ehdi 5 sekunnissa purkamaan sitä. Kyllä mä tiesin mitä mä tein. Ainakin suurin piirtein. No niin, miten me mennään täällä? Hei, täällä ei toisella ketään. No, Älä sä lähde mihinkään. joo mä olen täällä kaukana. Ylhäältä tuli naatti niin vituste. Ainakin odottelee ja miettii rauhassa taktikoita. Tai sitten vittu mä oon kännys. Ei se oo Niko. No ei. Oi se puhelusala. Täällä on ihan vitusti porukkaa. O vai? Oi vittu miten pääs selkää. Senti onks siellä paljon? Täällä on ainakin 2. Täällä ei näy ketään. Jos ei enemmänkin. Osuin kaffi. Vittu Täällä ei näy täällä. ketään. Mä näin se sitten Mitä? seinän läpi. Mitä? Näitkö sä? Mä olin maassa. Mä näin sen jätkän siitä ikkunan läpi. Se oli siinä jotenkin bukas. Täällä on niinku ylhäällä. Sitten mä ammuin siihen, mutta en osunut. Mitä ihmettä? Mä hyppäsin laatikolta alas 3 sekuntia, se ampuu mut vielä. Mitä hittoa? Alpha team. Miten ne ampuu sit läpi? wins. Mistä ne poraa? En tiedä. Round start. Joo, en ollut. Joo. Senti tulee. Toiselle ei oo ketään mun. Joo, mä tajusin äsken. No isät Mä- eikin tuukkaan. Mä sentti menee. Sentin mä menen tän toisella. Miku takana. Ohui. Ylhää. Viimeinen on tuolla makki toisella. No niin kato, täältä ne ei ikin tuu. Ei makki peisin kato. Nää. Sentti. Joo, vasemmalla. Vasemmalla. Bravo Oi. team wins. Sentti vetää hyvin, 8-4. Jäge! Ollaanko voitettu tää jo? Ei vielä. Round start. No 2 pläniä jo. No ei me vielä voittu. Ollaan me tapois melkein. 2 tappoa voittu, kai. Yhdetään meinaa Yhdellä tapaa. yhden tapon. Me 3 tappoa. Tänne tuli kerrankin naatti. Täällä on jo. Juu. Täällä on vitusti porukkaa. Mä en tiedä mitä mä teen. Mä sain hedukkaan. Ne plänää. Toisella. Ehkä. The bomb has been Vähän sen planted. niinku. Voitto. Vissi. Oi vittu se oli siinä. Mä katsoin, että trolli on siinä. Älkää nyt pukotako toisen. Ei jaksa ihan vielä. Bravo team wins. Mitä? Lähti se pois.
Mä vein mun purkupointin, hei.